käytiin tytön kanssa vähän ostoksilla tossa, että tytöllä on kaikki vaatteet jäänyt vähän pieneksi ja alun perin piti maaliskuun aikana mennä kevätvaateostoksille, mutta koska tossa tuli vähän tommonen takatalven hynkä, niin päätettiin vähän venyttää ja käytiin tosiaan eilen tossa vähän shoppailemassa, niin nyt mun tyttö saa itse vähän kertoa, että mitä me ollaan oikein ostettu. Niin otappa sieltä joku eka juttu. Näytä suurin piirtein johonkin tähän kohtaan. Eli mikäs tää nyt sit on? Joku laukku. Joo, mitäs varten me ollaan laukku ostettu? Siitä mun puhelinta varten. Niin. Jos mä meen kavereitten kanssa jonnekin. Joo, hyvä. Eli semmonen. Ja sit otappa sieltä seuraava juttu. No niin, ja taas tähän kohtaan näytät. Ja sit ostettiin kengät. Mistäs me noi kengät löydettiin? Ootos. Muistaksä? En muista. Tää oli Prismasta, eli Hausella on Hausa-merkki, eli Prisman oma tämmönen merkki, niin heiltä löytyy tällaisia kangastennareita, missä on kätevä tää sivuvetoketju. Et nää on etenkin koulussa tosi hyviä, ei tarvi noita nauhoja alkaa erikseen kiinnittelee, niin pääsee lapsi aina välitunnille suitsait sukkelaan, niin nää on ollut tosi näppäriä ja hirveän edullisia, niin nää on mun mielestä tosi kivat tämmöset niinku perusarkikengät ihan päiväkoteihin ja kouluihin kaiken ikäisille. Ja näitä löytyy myös aikuisten kokosena, mutta niissä ei ole tosiaan sivuvetskaria. Sitten seuraava. Noniin. Ja tähän kohtaa taas sitten. Ja nämä. Eli ihan tällaiset puuvillaset, tämmöset napakkaa puuvillaa olevat Addun leggingsit. Mikäs idea tässä oli? Onks tää nyt sun lempimerkki? No, on se vähän sen. Joo. Noniin, semmoset. Ja sitten seuraava. Eli tällaisia vähän niin kuin nahan näköisiä leggingsejä. Näitä on ollut tytöllä jo monena vuotena ja tosta löydettiin tosta Prismasta niin alennuksena löydettiin ja alehinta tässä on 7,50, mutta kassakone antoi vaan vitosen, joten ihan hyvä löytö. Täällä on vielä sit toiset samanlaiset, ostettiin niitä sit suoraan kahdet. Ja mikäs, onko sun mielestä tommonen nahkavaate, niin mitä sä itse tykkäät? No, ne on aika siistejä ja sit ne, jotkut niistä on myös mukavia, niin sen takia mä haluan niitä. Joo. Sitten ne housut. Mitäs mieltä äiti oli noista leggingseistä? Et nää on vähän liian rohkeet. Näytätkö tässä? Niin. Joo, Ale Laarista löytyi myöskin. Tässä oli alehinta 5,50, mutta kassakone antoi 3 €, joten ei tosiaankaan ollut kauhean kallis. Ja me ollaan ostettu Prismasta tällaisia Hausen lekkareita aikaisemminkin. Tytöllä on ollut muutamia erilaisia. Ja tosi hyvänä on niinku kestänyt. Et ei ole hajonnut polvista, vaikka on kaatuillut. Ja mä oon ihan yllättynyt siitä, että on noinkin hyvää laatua ja itse olin sitä mieltä, että noi leggingsit on vähän turhankin räväkät. Mulla menee itsellä vähän silmät sikkuraan tuosta leggingsin kuosista, mutta tytön mielestä ne oli maailman makeimmat. No niin, sitten seuraava. Siitä sä saatkin sit kertoa ihan itse. Ota mä autan sua vähän, nostetaan tuohon lähemmäs kameraa, katsotaan jos toi kamera tarkentaa. No niin, mikäs juttu tää nyt sit on? Mä halusin nahkatakin, koska mä halusin myös sellaiset nahkan näköiset housut sen takia, koska mä halusin tehdä sellaisen hienon tyylin mulle. No niin. Onks tää nyt hieno tyyli? No, joku paita vielä siihen. No niin, tietysti joo. Tässä on ihana tällainen sisävuori, valkoinen kangas, missä on hopeista. Ja tää on ihan henkkamaukalta, että ei ole aitoa nahkaa luonnollisestikaan ja mä oon sitä mieltä, että vaikka mä itse ihan aitoa nahkaa omissa vaatteissa suosin, niin lapset kuitenkin kasvaa tässä iässä ihan valtavaa vauhtia, niin mun mielestä on vähän hassua ostaa monen 100 € nahkatakkia käytännössä yhtä kevättä ja kesää varten, koska tääkin on sen verran tyköistuva, että tää ei kyllä syksyllä enää tytölle varmaan mahdu, mutta
Mutta tällainen nahkatakki neidin omasta toiveesta. Ja sitten otappas seuraava. No niin. Taas kengät. Joo. Ja mitkäs kengät nää nyt sitten on? Adidaksen. Joo. Ja nää on nyt tällaiset neitin oikein lempparit. Ja ostettiin tuommoiset popot. Aika paljon mustaa ja valkoista. Niin, minkä takia on paljon mustaa ja valkoista? Koska ne on maailman hienommat värit. Niin. No niin. Sitten seuraava. Sitten ostettiin Naikin tämmöset ihan tämmöset juoksulenkkarit, että lähinnä just kevään koululiikkaa varten ja sitten kesällä. Kesällä voi käyttää näitä ja näin päin pois. Tollaset kengät tarvii aina. Ja tytöllä tosiaan on tällä hetkellä tasan yhdet tennarit, jotka mahtuu jalkaan, niin sen takia on nyt ostettu sitten kolmet uudet kengät, että pystyy niitä sitten vaihtelemaan ennen kuin kenkä kuluu ihan kokonaan puhki. No niin, sitten ostettiin tällaiset mustavalkoharmaat kukalliset stadiumin lekkarit, että sopii sekä liikkaa, mutta tyttö varmaan käyttää näitä välillä ihan myös tolleen arkipäivässä. Että on tää nuorisomuoti nykyään tällaista hyvinkin sporttista, niin se mikä mulle on niinku jumppavaate, niin on tytölle ihan tommonen arkivaate. No niin, sit seuraava. Taas tällainen. Stadiumista löydettiin Race Marinein tämmönen ihan ohkanen, tosi kevyt takki, tyköistuva. Ja tää on sitten just tohon kouluun ja sitten kesällä kun lähtee grillailemaan ja muuta, niin täytyy olla kumminkin jotain lämmikettä päällä, kun istuu sitten iltaa jossain grillipisteellä ja ulkona muutenkin hengailee, niin täytyy olla kuitenkin silleen lämpystä. Niin se on hyvä takki. Meillä on ollut vähän vastaavan tyyppinen stadiumista ostettu semmonen kukkakuosillinen. Takki oli käytössä tuossa pitkään ja se oli ihan äärettömän hyväksi havaittu takki. Otatko Aava täällä vielä muutamia juttuja? Mä voin ottaa tämän stadiumin kuitin tosta. Noin. Sukkia. Ja mitäpä muutakaan kuin... Mikäs tää on tää merkki? Adidas. Niin. Ja valkoisia ja mustia. Sukkia. Ja sit, mitäs sitten on muuta? No mä voin ottaa noi. Eli XXL:stä niin ostin tällaisia kuminauha kengän nauhoja, mitkä sitten laitetaan sekä niihin Naikin lenkkareihin että Adidaksen tennareihin. Just sen takia, että pystyy sitten nopeammin pukemaan kengät jalkaan. Et tossakin noissa Naikin lenkkareissa on niin pitkät ne nauhat, että ne lähtee se rusetti siitä sitten auki. Et siihen pitäisi melkein umpisolmu laittaa, jos meinaa niillä juosta liikkatunnilla. Ja sitten jos tyttö umpisolmuun kengännauhat vetää, niin sitten ei saa enää niitä auki. Niin sen takia mä aion vaihtaa tällaiset hyvät joustavat kengännauhat. No niin, näytäpäs tähän. Puhelinkuori. Minkäs takia se on musta? Sen takia, koska en mä tiedä. Et tiedä. Olisitko halunnut mieluummin jonkun toisen vai nimenomaan mustan? No mustan, mutta olisi voinut olla vähän enemmän värillinen, mutta ihan sama. Joo, mutta tämmönen. Ja tytöllä on tosiaan, mikä sun puhelin oli? iPhone SE. SE, niin. iPhone SE on tytöllä, hän on saanut sen synttärilahjaksi tuossa, koskas vuosi sittenkö se oli? Varmaan jotain semmoista. Niin ei oikein tunnu löytyvän enää puhelinkuoria, mitkä sopii siihen SE-malliin. Ja tää oli ainoa kappale, mitä me löydettiin Clas Ohlsonilla. Ja onneksi se nyt oli musta, mikä tytölle sit kelpas, koska jos olisi ollut joku neonpinkki tai muu, niin sitten olisitko huolinut? En. No niin. Ja sitten on vielä ihan vaan paketillinen pikkuhousuja. Mut joo, tämmöstä. Eli tällainen satsi on, sukkia löytyy ja sitten on kengän nauhaa ja on
tennareita ja sitten on leggingsia ja lisää leggingsia ja nahkasta leggingsia ja Adidaksen leggingsia ja puhelinkuoria ja lisää leggingsia ja juoksulenkkareita ja tennarit. Ja näitä muuten näitä Hausen edullisia vetskarikangastennareita, niin katsottiin tuossa on tullut ihana semmoinen sitruunaisen keltainen ja sitten semmoinen limen vihreä. Ja niitä mä hirveästi yritin tytölle maanitella, että oi kun olisi hienoa, kun sulla on mustavalkoiset vaatteet, niin siihen jotkut piirteet kivat sitruunan keltaiset tennarit, mutta mikä se oli sun vastaus? Ei. Ei. Ei kelvannut. Meidän neitille. Voidaanko kohtaa ruveta testaamaan näitä? Joo, voidaan me testailla. Haluatko, että me otetaan muutama joku asukuva? Joo. Laitetaanko me niitä asukuvia sit blogiin? Mä haluan myös mun IGC. IGC, okei, joo. No, mut hei, tällaista, tällä erää. Eli paljon vaatteita ja paljon mustaa ja valkoista ja... Ja. Itse asiassa kaikki on melkein kaikki on mustaa ja valkoista. No niin onkin, harmaata oli pikkasen niissä yksissä housuissa. Ja kultassa siinä jutussa. Joo, ja tässä on sitten hopeista, mutta se ei haittaa. Mut tällaisia juttuja tyttö tuossa on valikoinut ja mulle on itselleni hirveän tärkeää, että sään mukaan pukeudutaan, eli liian vähissä vaatteissa ei ole ulos mitään asiaa. Ja muuten mä annan kuitenkin tytön aika pitkälti niin kuin itse valikoida, että mä en niin kuin pakottamalla pakota ottamaan mitään kukkakuosia tai mitään muutakaan tämmöistä. Että itse tykkään pukeutua mustavalkoiseen, mutta en ole koskaan tyttöä ohjannut erikseen mihinkään tämmöiseen mustavalkoiseen pukeutumiseen. Että tyttö on kyllä saanut aina ihan omien värimieltymysten mukaan valikoida vaatteita ja tämmöistä. Mutta ei muuta. Hei, kivaa päivää. Moikka!